Vielä, että asema on symmetrinen teillä. But before you start, please check that your position is symmetrical. Black and white positions. Te voitte valmiita, niin voitte olla. Suhteen samalla. Tämähän on tuttu asia. Tämä on 15 sekuntia ja 10 sekunnin inkrementti sitten. 15 minuuttia ja 10 sekunnin inkrementti. Okei. Thank you.
Thank you.